kiitos. Ja tämä laulu oli todella sävelletty 21-vuotiaana ja sanat oli tehty vieläkin nuorempana. Ne oli tietenkin Eino Leinon. No vähän tästä Ingasta ja Mailasta semmoisia muistelmia. Varmaan ensimmäisen kerran olen kuullut livenä sinun laulavan Soutustadionilla Anni ja Mestari Ampunen. Mikä olet kertonut? Kyllä, Kai Lind oli se kavalieri, että pyssyllä miestä en saa. Joo. Ja sitten Kouvolan kaupunginteatterissa olet esiintynyt Windsorin Iloisissa rouvissa, kun se oli. Joo, siinäkin joo. No Mailan kanssa taas ollaan nimenomaan Toivo Kuula-kierroksia tehty. Ja kerran oltiin erässä konsertissa ja Maila sitten ja Tapio Julku, joka täällä on, niin kysyi, että onko siellä tuota yleisöä. Niin mä sanoin, että joo, 8 kappaletta on. Mutta mä että tällä kertaa ehkä niin kuin laatu korvaa määrän, että siellä on muun muassa Jaakko Ryhänen. Muistatko? No niin, sitten tämän Ingan ehkä semmoinen bravuri on tietenkin Edvard Griegin, norjalaisen säveltäjän, Solveigin laulu Ibsenin Peer Gyntistä. Näkisin Solveig, auringon tie, siis tie aurinkoon, eikö näin? Elikkä Edvard Grieg, Solveigin laulu.